Hei jätkät! Nyt on tapahtunut paras. Levyyhtiöstä soitettiin, että Raha-automaattiyhdistys on ottanut kaikki meidän levyt pois jukebokseista. Ei ole todellista. Oot tosissaan? Joo joo. Siis kaikki? Ihan kaikki. Ylehän on tehnyt jo kauan sitten samaa. On ihan helvetin tärkeä. Se on varmaan helvetin tärkeä, mutta onko tässä mitään järkeä? Mutta eihän me päästä keikalle mihinkään, kun ei tuu huviluppia. Siis nimismiesten mafia toimii ympäri Suomea. Pappila hätävara! Hulapata, hulapata! Olimillaan öösinä kolme jaamaa tarvinnut en mä mitään kaavaa, kun kiltit oli pelkkää suolaavaa heti kun näen saanan. Syntyvä, kippuva, aterisen herkkuva! On syön yllättyvä, se on minun herkkuva. Tilasin taas tuutinnin, kaikki oli niin kuin ennenkin! Mitä sinä huuskit taakalle? Sinä kädet heiluu, jalat heiluu, hemmissä sentään on teteli reiluu. Mulla isoita ei auta! Jos kuitenkin puhuisimme hetken siitä, mistä ei saa puhua edes käytävillä, siitä rock and rollista. Esavallan halventaminen. Alkoholin nauttiminen julkisella paikalla. Liian äänekkäällä autolla ajaminen. Nyt löytyy lääkäri. Oikein semmonen kunnon poppamies, mikä pistää sun semmosen hanan, mistä saadaan väännettyä toi kusi pois sun päästä. Hector ei ainakaan tuu juiseen suostu. Chico on ihan paskalla olevan. Mä en tiedä, kuka se vika oli. Muistatkos, kuka kaivoon putosi? Tennarit vilkkuen. Mitä? Ensin tipuit sinä ja sitten tipuin minä, oh yeah.